Se on kesän merkki, kun alkaa keväällä kaipaamaan hyviä ruokaisia salaatteja. Tänään tehdään yksi sellainen ja kruunataan se kylmä savustulla kirjolohella. Mä leikkasin kirjolohen rustiikkisesti viipaleiksi tähän viereen. Mulla on täällä laakea iso vati täynnä vihreätä rapeata jääsalaattia. Luomurukolaa. Laakeille vadille on muuten kiva rakentaa, niin saa tämmösen oikein näyttävän salaatin aikaiseksi. Mulla on täällä tomaattia kuutioituna, kurkkua ja keitettyä kananmunaa. Lohkotaan se vielä tohon ja nostetaan kurkun ja tomaatin päälle. Mikä värikavalkaadi, todella kaunista. Kaprikset kuuluu ehdottomasti asiaan. Lusikoin noita tuohon päälle. Tuoretta tilliä kalan ja kananmunan kaveriksi. Viimeistellään salaatti sitruunan vinaigretillä. Sitruunamehua, sitruunan kuorta, suolaa, mustapippuria. Sekoitetaan vaan hyvin ja lorajotaan tähän päälle. Ja sitten muuta kuin rapea patonki kylkeen ja syömään.